tärkeää muun muassa sen takia, että me opitaan ymmärtämään toinen toisiamme. Rikkaus ja nykyaikaa. Se edistää rauhaa ja se edistää sitä, että me täällä ihmiset maailmassa pystytään tulemaan paremmin toimeen keskenämme. Minulle monikulttuurisuus on olemassa oleva todellisuus. Mitään siitä, mikä meillä on tässä ja mikä on totta, niin ei voi karsia eikä voi tavallaan niin kuin lokeroida omakseen. Eikä minua tarvitse muuttaa, eikä tehdä musta parempaa. Kyllä mä uskon, että tämmöiset kokoontumiset tuo sitä joukkovoimaa, että hyvän puolella ja ihmisoikeuksien puolella tässä ollaan. Kun jengi näyttää, että me halutaan rakentaa semmoista maata, jossa kaikki voi elää ja olla rauhassa ja rinnakkain. On ilo todeta, että näinkin paljon ihmiset lähtee liikenteeseen näin tärkeästä puolesta. Kristillinen sanoma on kyllä sitä just, että siis jotenkin Jumalan valtakunta tulee todeksi siinä, että ihmiset elää rauhassa ja sovussa keskenään. Kyllä meidän kirkon ihmisten ja kristittyjen jokaisen täytyy uskaltaa ottaa kantaa silloin, jos tuntuu siltä, että perustuslakia ja ihmisoikeuksia loukataan. Tällainen evankeliumin sanoma on hirveän paljon enemmän semmoinen, että se avataan ovet, tulkaa kaikki, kuin se, että pistetään jotakin ovia kiinni. Ja se on musta niin kuin aika hyvä pointsi. Se kannattaisi muistaa.